Kaikki lähtee halusta tehdä jotain todella kaunista ja kestävää. Ammennan inspiraatiota taiteeseen, luonnosta ja hiljaisuudesta. Noin 30 vuotta sitten alkanut Taival Telian kanssa on siis todellakin luonut meille kasvumahdollisuuksia ja niin kuin varmistanut meille semmoisen kilpailukykyisen aseman. Tärkeä osa pentikiläisyyttä on meidän sijainti täällä Posiolla pohjoisessa. Kädet on ollut kyllä savessa kirjaimellisesti. Me ollaan aloitettu maailman ponnistelu ja nyt me ollaan sillä aika vahvalla tiellä, kun ollaan semmoinen yli 45 vuotta sitä harjoiteltu. Prosessi ja palvelut ovat muuttuneet merkittävästi vuosien varrella. Aloitimme yksinkertaisista tietoliikennepalveluista. Nyt kaikki konesali- ja tietoturvapalvelummekin tulevat Telian kautta. Pitkä yhteinen historia Telian kanssa on antanut aikaa tutustua toisiimme ja on opettanut paljon. Sama kumppani on pysynyt meidän rinnalla ihan vaikka läpi harmaa kiven. Olemme kokeneet yhdessä ne muutokset, joita digitalisaatio on tullessaan vaatinut. Verkkomme ylläpitämisen mahdollistavat ketterät ja luotettavat tietoliikennepalvelut. Verkkokauppa luo mahdollisuudet laajentaa toimintaa maailmalla, paikoissa, joissa meillä ei ole omia myymälöitä. Suomessa ihmisten kaipuu juurilleen ja tarve päästä lähelle luontoa on tärkeä. Yrityksen pyörittämisessä toimivien yhteyksien merkitys kasvaa tulevaisuudessa entisestään. Uudet teknologiat luovat paljon mahdollisuuksia liiketoiminnalle. Luomme yhdessä huomisen pentikkiä yhden kumppanin kanssa.